tehdään polynomi VBA-ohjelmointikielellä. Mehän muistamme, että polynomi on muotoa ax toiseen plus bx plus c. Plus b kertaa x plus c. Nyt me emme vielä ole siis VBA-kielessä, vaan tämä on vasta Excelin muistilappu. Ja olkoon meillä tässä solussa a1 vakion a-arvo ja b:n arvo ja vakiotermi c on sitten tuossa solussa c1. Olkoon meillä sellainen polynomi, jossa toisen asteen termin kerroin on miinus 2, ensimmäisen asteen plus 4 ja nollainen asteen termin kerroin plus 6. Ja voidaan vaikka huvin vuoksi piilottaa nämä ylimääräiset sarakkeet ja laittaa tähän x-sarakkeeseen muutamia arvoja, vaikkapa miinus 10 eteenpäin, yhteensä 21. Nämä voivat olla reaalilukuja. Sovitaan niin, että tässä funktiossa on kokonaislukukertaimet, mutta reaaliluku muuttuja X. Kehitystyökaluista otetaan taas Visual Basic ja lisätään uusi moduuli tänne taulukkoon 1. Sitten kirjoitetaan funktion nimi. Funktion nimi on vaikkapa polynomi. Ja nyt kun meillä on monta muuttujaa, monta parametria, niin me voimme erottaa ne pilkuilla. A, B ja C ovat kokonaislukuja, integer. Ja sitten pilkulla vielä viimeinen X on sitten reaaliluku, double. Virheilmoitus tuli, mutta mitä se nyt sitten tarkoittaa? Oho, tuossa oli vahingossa ylimääräinen merkki. Alussa oli tuollainen trema pistepari. Yksinkertaisesti polynomin arvo on a. Nythän me voimme, tuo oli vahingossa vähän väärän kokoinen ikkuna. Me voimme sen tästäkin kopioida. Ctrl-C. Oho, mihinkäs se nyt hävisi? Tuohon. Polynomi on tämä. Ja nyt sen pitäisi olla oikein ja suljetaan, oho, ei suljeta työkirjaa, vaan suljetaan VBA-editori ja kokeillaan tähän polynomi. Polynomi. Tämä. Ei kun ensimmäinen termihän meillä oli tämä. Ja täytyy painaa F4. Ja puolipisteellä erotetaan argumentit toisistaan. F4 lukitsee viittauksen. Ja sitten tuo C2 ja F4. Ja sitten vasta tämä X-muuttujaviittaus. Ja sitä ei lukita, koska me nyt
haluamme laskea monella x-arvolla, mutta näillä samoilla kertoimilla. Me voisimme tehdä tietysti valintaikkunan, joka kysyy polynomin kertoimet, niin ei tarvitse tehdä sitten tällaista. Ja miltä se polynomi näyttää, toisen asteen polynomi lisätään. Pistekaavio näyttää tuolta, oikein kaunis tuli.